No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin. Palataan vähän taas tuohon testosteroniin ja tällä videolla on tarkoitus puhua testosteronin haittavaikutuksista. Tai en mä käyttäisi välttämättä sanaa haittavaikutukset, mutta sanotaan ei-toivotut vaikutukset, mitä mä oon kokenut nyt näiden viikkojen aikana, mitä mulla on ollut toi testosteroni käytössä. Ja mä haluan nyt tähän väliin taas muistuttaa, että joka kerta kun mä puhun näistä testosteroniaiheista ja noista omista kokemuksista, niin kyse on vaan mun kokemuksista. Nää ei ole mitään ohjeita. Eli multa ei saa niin kuin mitään käyttöohjeita lääkkeille, eikä myöskään itse lääkkeitä. Jotkut on tullut kyselle, että voiko mä ruveta myymään heille jotain tavaraa, niin ei, en ole diileri. Lähdetään käymään näitä mun juttuja läpi, eli niitä ei-toivottuja juttuja, mitä on tullut ton testosteronin myötä. Mulla on lista ykkösenä kivessärky, joka tunnetaan myös nimellä kivesten atrofia. Ja mä luen nyt suoraan täältä, mä netistä siis kaivoin tietoa tästä aiheesta, niin kyse on siis, jos ihmiskeho tai mieskeho kokee hormonaalista epätasapainoa, niin se voi joskus aiheuttaa atrofiaa. Ja jos on sellainen tila, että keho ajetaan sellaiseen tilaan, että se tuottaa niinku naturaalisti vähemmän testosteroniin, niin siinä tilanteessa kivekset voi alkaa kutistua. Eli kutsutaan kivesten atrofiaksi. Mä koin kipua ehkä, olisiko ollut ekalla viikolla, kun mä aloitin, ja se alkoi yhtenä iltana, ja mä tunsin sen kivun vielä seuraavana aamuna. Ei ollut mitenkään ylitsepääsemätön kipu, oli vaan vähän arat, eli en olisi pystynyt todennäköisesti ainakaan mitään pillifarkkuja laittaa jalkaan just silloin. Listalla toisena on finnit selässä. Ei mulla mitenkään pahasti ole ruvennut iho kukkimaan, mutta sellaisia kipeitä isoja finnejä on muutamia tullut tonne selkään. Ja mä en ole koskaan pahemmin kärsinyt finneistä tai aknesta, niin oletan, että ne on tullut ton testosteronin myötä. Ja niitä aina silloin tällöin ilmestyy tonne selän puolelle. Ja siellä 3 on painon nousu. Jos mä karkeasti arvioisin, niin mulla on nyt ehkä 8-10 viikkoa alla, niin mulla on noussut paino noin 10 kiloa. Mulla ei missään vaiheessa ole muuttunut mun ruokailut mitenkään, että syön joka päivä miltei saman verran ruokaa. Viikonloppuisin sit tulee herkuteltua, mutta ennen testosteronin aloitusta, niin viikonloppuherkutteluilla ei ollut mitään vaikutusta mun painoa. Toki maanantain se paino voi olla 2-3 kiloa ehkä plussalla, mutta sitten se palautuu siinä viikon myötä, kun syö säännöllisesti ja miltei samaa ruokaa joka päivä. Ja toi on ehkä se ikävin asia, mitä mä oon kokenut tämän noin 10 viikon aikana. Lisätäkseni ehkä tuohon äskeiseen, niin mä mainitsin tosiaan yhdellä testovideolla sen, että ruokahalu on parantunut, niin se on tasaantunut, mutta se oli kans yksi semmonen NS-haittavaikutus, mitä mä koin, että se ruokahalu nousi. Mä en silti syönyt sen enempää, mutta mulla oli vaan niinku kahta kauheampi nälkä, eli annoskoot pysyi edelleen ihan samanlaisina. Siellä on 4. Mä tiedän, että ei tää nyt mikään niinku haittavaikutus oo, ja varmasti moni on mun kanssa samaa mieltä tästä. Tää on tosi toivottu juttu. Mut mä listasin to kuitenkin, elikkä seksihalut. Onhan se ihan perkeleen siistiä, että niinku tekee mieli usein ja niinku on sellainen teräsmiesolo noissa petihommissa, mutta sit kun ne halut iskee väärässä paikassa ja väärään aikaan, niin se ei oo ihan niinku all right. Ja mä oon joutunut useammankin kerran kokea sen, että on vähän väärässä paikassa ja väärään aikaan, niin ruvettu nostaa lippua salkoon, niin se ei ole ollut jees. Mut siinäpä nää nyt oli. Elikkä toivottavasti mä vastasin niiden kysymyksiin, jotka mulle on laittanut viestiä tästä aiheesta.
Eli mitään ton suurempaa ei ole ollut. Ja en mä tiedä, pitäisikö edes olla. Eiku hei. Melkein meinasi unohtaa. Kyllä mä oon muutaman päivän huomannut sen, varsinkin heti injektion jälkeen, heti seuraavana tai sitä seuraavan päivänä, niin mä tunnen sen, että mulla on verenpaineet vähän koholla. Ei mitenkään pahasti, ei haittaa millään tavalla niin kuin meininkiä, mutta huomaan, että on verenpaineet vähän koholla silloin pari päivää sen injektion jälkeen. Mä haluan tähän nyt loppuun vielä sanoa muutaman asian, mitä mä en itse ole onneksi niin kuin joutunut kokea, koska olen opiskellut aihetta ja tiedän niin kuin omasta mielestä asioista sen verran, että mä voin luottavaisin mielin laittaa jotain kehon ulkopuolista omaan lihakseen ilman, että mun tarvii niin kuin pelätä mitään. Niin sellaisia haittavaikutuksia, mitä aloittelijalla voi tulla, varsinkin jos niin kuin sä et lääkärin ohjeistamana lähe laittaa lihaksen sisäistä injektioon, niin siihen ei voi koskaan perehtyä liikaa. Eli että sä tiedät, että mihin sä pistät, kuinka paljon sä pistät, millä välineellä sä pistät. Eli siitä voi seurata tosi, tosi vakavia haittavaikutuksia, jos sä et tiedä, mitä sä teet. Kommentoikaa tuohon alas, jos tulee jotain kyssäreitä mieleen, ja vastailen mielelläni kaikkiin kysymyksiin. Ja muistakaa, että edelleen, jos haluaa YVn laittaa, niin se on sieltä Instagramin kautta. Mut hei, se on sitten seuraavaan videoon. Moro!